84. 84. Prošlost 4. Menneisyysmuoto 4. Čitati. Lukea. Čitao. Čitala sam. Minä olen lukenut. Pročitao sam cijeli roman. Minä olen lukenut koko romaanin. Razumjeti. Ymmärtää. Razumio, razumjela sam. Minä olen ymmärtänyt. Razumio, razumjela sam cijeli tekst. Minä olen ymmärtänyt koko tekstin. Odgovoriti. Vastata. Odgovorio, odgovorila sam. Minä olen vastannut. Odgovorio, odgovorila sam na sva pitanja. Minä olen vastannut kaikkiin kysymyksiin. Znam to. To sam znao, znala. Minä tiedän sen. Minä olen tiennyt sen. Pišem to. To sam pisao, pisala. Minä kirjoitan sen. Minä olen kirjoittanut sen. Čujem to. To sam čuo, čula. Minä kuulen sen. Minä olen kuullut sen. Uzimam to. To sam uzeo, uzela. Minä haen sen. Minä olen hakenut sen. Donosim to. To sam donio, donijela. Minä tuon sen. Minä olen tuonut sen. Kupujem to. To sam kupio, kupila. Minä ostan sen. Minä olen ostanut sen. Očekujem to. To sam očekivao, očekivala. Minä odotan sitä. Minä olen odottanut sitä. Objašnjavam to. To sam objasnio, objasnila. Minä selitän sen. Minä olen selittänyt sen. Poznajem to. To sam poznavao, poznavala. Minä tunnen sen. Minä olen tuntenut sen.